Luisteluhiihto poikkeaa perinteisen hiihdosta sillä tavalla, että ponnistus tapahtuu liukuvalta sukselta. Ja lähdetään sillä tavalla liikkeelle, että siirretään painoa kantapäältä päkiälle ja painoa sukselta toiselle. Eli liikkeelle lähdetään pienellä alkuvauhdilla, jonka jälkeen siirretään painoa kantapäältä päkiälle, jalat suorana. Sitten kun ruvetaan oikeasti hiihtämään ja halutaan saada vähän tehoa lisää potkuihin, tässä luisteluhiihdossa tulee hakea painopistettä alempaa ja sitä haetaan sitä kautta, että nilkka ja polvikulmaa pienennetään.